Niin suomalainen russofobia on sellainen termi, että mä mieluiten käyttäisin nyt jopa niin kuin tässä sotapsykoosi. Et suomalainen media on joutunut sotapsykoosiin. Se on niin kuin tässä russofobisuudessaan, se on niin kuin täydellisesti kadottanut kykynsä käsitellä asiakysymyksiä asiallisesti, vaan ne torjutaan täydellisesti. Ja tämä suhde Venäjään ja Neuvostoliittoon, siinä on täydellistä hysteriaa. Ja sillä on vaikea löytää niinku perusteita. Ei mun Suomella ole mitään sellaisia kokemuksia Venäjästä, jotka niinku selittäisi tätä. Vaan tässä käydään hirveätä taistelua, informaatiosotaa, jossa nämä Baltian maat on tietyllä tavalla johtavassa asemassa. Kokonaan tämmöinen uudelleen historian kirjoitus, toisen maailmansodan tulosten mitätöinti. Ja tämä russofobia on yksi, niin kun, joka ilmenee tässä neuvostofobiana, neuvostoliittofobiana ennen kaikkea. Ja tässä Suomi on kaikkein naurettavin juuri sen takia, että kun neuvostot oli kuitenkin 50 vuotta meidän ystävä, että ei Suomi voi olla näin niin kuin huono muistinen. Ja käytännössä kaiken niin kun, että pelkkä niin kun arkikokemus, terve järki ja muisti, niin me voisimme ihan rauhassa suhtautua Neuvostoliittoon.